Mulle se sampokulttuuri tai permakulttuuri on oikeastaan niin kuin sellaista alkuperäiskansaistumista, että pyritään rakentamaan uudestaan sellainen kokonaisvaltaisen kestävyyden järjestelmä, jossa siis on paitsi tämä ekologinen ja taloudellinen puoli ja tietoisesti rakennettu sosiaalinen kestävyys, niin sitten myös se kulttuurinen kestävyys, että vahvistetaan sitä yhteistä maailmankuvaa yhteisillä rituaaleilla ja seremonioilla ja niin kuin tietysti puhumalla siitä, että mikä on meidän ymmärrys ihmisestä ja maailmankaikkeudesta ja ajasta.